Kokeile, tarvitsi nostaa niin ylös. Vielä 2 takkaa. Oho. No nimittäin akseli on just kannut jalkaan. Ohjaan kaikki. Käyttää vara muuta. Ei riitä nosto! Helpalla ottamassa. On se vielä kestänyt liian. Joo. Tää Pirma. Täällä pitää aina. Ai rotia siellä on. Eikö ole? Eikö ole? Kymmenen 15 senttiä pitäisi saada ylöspäin akseli. Ei se tarvitse ollenkaan. Akseli on yli täällä. Uusi Kanta on vielä. Kantapärimässä ei se tota kiinni. Ei. Kyllä vaan Jukka hävettää sun puolella. Onnellinen kuski. Sä saat hyvän kuvan, kun se hailifti painoi Jukan ovesta sisään. Ei missään kapassa. Vähän vetoa eteenpäin. Kokeiles vähän vetoa eteenpäin. Voisi yrittää mennä eteenpäin vähän. Kaikki mahdolliset päin. Varovasti eteenpäin. Annapa olla siinä, niin Jos sais pyörän käännettyä, käy kannun päälle, niin sit se nousisi. Ota vielä eteenpäin. Ota vielä eteenpäin. ei se tukkiin lipsauttaa, mutta se oli pohjasta. Ja stop. Aika komeet kannat on kyllä. Nyt. Onko tänne sapulaton? Niin, tässä on kapulaa jotain. Kivi tai... Voi Jukka, sä kuulet tästä pitkään. Jarno! Kaikki muistaa kaiken. Tänne on ihan turha kuulla, jos Vois mennä se akseliputkea alisena. vähän pitäis saada ylöspäin. No, menee hyvin. Ohi on kannon päällä jo. Joo, varovasti nyt. Tunkki pois. Ota tunkin vesi, ettei se työnnä kohta ohjausaksi, niin sitten Eikö se nouse se kiven päälle vielä? nousee. Eikö se nousi ton kiven päälle? Nousee. Mä otan tunkit pois. No, mä tippuuko se nyt perkele tippi? Se on nyt sen kannon päällä vielä. Pitää ottaa ylös. Vähän keventää takapäin. Otapa vähän taaksepäin ihan hitaasti. Hyvä. Nyt olisi hyvä. Nyt se on irti kannosta jo. Panas hailiftiin vähän maistain paikki. Joo. Nyt se jää melkein sen itsensä varaan. Mun mielestä se tulee jo ajamaan pois. Kanto menee yli, kun se nousee. Joo. Eikä ota varsin. Ei oo. Eikö mä tiedä? Mä ajelen tuolla. Mä ajelen tuon eellä täällä. Vittu, menikö se nyt jonnekin kiveen? Joutuu uhraa yhden hailiftin. Se jäi sinne. Joo. Eikö se ole vauhdettu? No varovasti taaksepäin. Vielä nousee keula ylös nimittäin. No hyvin menee, hyvin menee. Nyt käännät justiin. Katoppa nyt minkälaiset ne oli. Vähän katsomaan. Kuinka katsoo? Jeppimiehen ansa. Joo. Naamioitu aina. Ei oo paha. Sulla on joku kahden kannon taktiikka aina. Niin se oli tuolla Jatilassakin samanlainen. Hyvin oli öljypohjas jo. Tää on niin korkea.
No, sekin on muotoiltu nyt. Ei se onneksi hirveän pahasti painanut. Ei, mutta sit kyljet Kyllä näkee. se näkyy, että siinä on. Nyt on 6 kuvaa. Kari, pakoputki on ehjä.